Joo, oikein hyvää aamupäivää kaikille. Mä olen Marja Keisonen ja vapaa-aika päällikkö tässä täällä Hollolan kunnassa. Eilen tavattiinkin osan teidän kanssanne ja oli tosi kiva nähdä teitä siellä Kallialassa ja siellä näitte sitten käytännön esimerkkejä, miten meidän yhteisöllisyys toimii. Ennen mun varsinaista esitystä mä haluan puhua vähän yhteisöllisyydestä. Mä vannon sen käsitteen nimeen hyvin paljon ja mun mielestä yhteisöllisyydessä löydetään ratkaisu hyvin moniin asioihin. Tässä on vähän tällaista teoreettista viitekehystä. Tämä on mun omasta sosiaalihallintotieteen kandityössäni. Se, että mä lähdin tutkimaan, että mitä se yhteisöllisyys käsitteellä tarkoittaa, niin sehän on äärimmäisen laaja-alainen käsite. Yhteisöllisyydellä on pääperiaatteessa positiivisia vaikutuksia. Suomalaiset tutkijat, Hyyppä ja varmaan aika moni on lukenut, olisiko viime vuonna vai 2017, Juho Saaren tutkimuksen yksinäisyydessä, niin ne on ollut tämän yhteisöllisyyden niin kuin tällaisia keskustelun avauksia. Yhteisöllisyys käsitteenä on se ei ole mikään uusi asia, kuten huomaatte tuolla, niin siellä on 80-luvulta olevia käsitteen määritteitä ja se, että millä tavalla me lähdetään sitä sitten yhdistämään tähän hyvinvointiin. No sehän on yksinkertaisesti siitä, että me ollaan suomalaisessa kulttuurissa lähdetty niin kuin kaupungistumisen myötä tällaiseen hyvin voimakkaaseen yksilökulttuurin kehitykseen. Ja sitä meillä tänä päivänä on. Meillä on kunnalliset palvelut aika lailla niin kuin myötä vaikuttaneet tähän yksilökehitykseen sillä tavalla, että palveluja on segmentoitu hyvin voimakkaasti. Meillä on ikäryhmäsegmentointia ja meillä on kaikenlaista erilaista segmentointia. Ollaan syperheet erikseen ja ikäihmiset ja eläkkeelle jäävät ja työikäiset ja kaikenlaisia tällaisia erilaisia rajauksia meidän yhteiskunnassa on. Me tunnutaan tykkäämään niin kuin tässä sektoritoimissa ihan äärimmäisen paljon. Se ongelma, mikä meillä tällä hetkellä on näiden palveluprosessien kehittämisessä ja järjestämisessä on se, että meillä on hirveän vaikea luopua tässä segmentoinnissa. Se on vähän niin kuin me todettaisiin, että me ollaan nyt toimittu 30 vuotta väärin, että nyt meidän täytyy mennä peilin eteen ja miettiä, että miten nämä toiminnot voitaisiin uudelleen järjestää. Kuntapalveluiden näkökulmassa yhteisöllisyys kannattaa ottaa huomioon, koska se, että ihmiset ja kuntalaiset, kansalaiset kokevat kuuluvansa johonkin joukkoon, niin se on jo aina todella iso asia. Ja silloin kun meillä esimerkiksi tietyt marginaaliryhmät tuntevat kuuluvansa johonkin joukkoon, olkoon se, että he kokevat olevansa voimakkaasti Hollolan kuntalaisia, niin se edesauttaa sitä meidän vuorovaikutusta ja yhteistyötä. Ja se on perusta sille, mitä me voimme lähteä tekemään. Tuossa esimieheni Matti Ruotsalainen kertoi aikaisemmin, että kuorolaulu ja matonkutoijat ja kaikki tällaiset, ne ovat merkkejä siitä yhteisöllisyydestä. Mutta täytyy ottaa huomioon myös se, että niin kauan kuin meillä on esimerkiksi perhekerhoja järjestetty tai tiettyjä kohdennettuja lapsiperheille olevia palveluita järjestetty, niin viimeisten tutkimusten mukaan ne ovat myös rajaava tekijä. Ja ne ovat rajaava tekijä sille porukalle, jotka eivät koe olevansa osallisia muuhun niin kuin kunnan toimintaan tai yhteiskunnan toimintaan. Ja silloin kynnys mennä johonkin perhekerhoon onkin huomattavan suuri. Eli me olemme ikään kuin vahingossa rakentaneet tämmöisiä lasiseiniä ja kattoja ja kynnyksiä. Ja näin ollen meidän täytyy puhua kynnyksettömässä toiminnassa. Ja kynnyksetön toiminta käytännössä tarkoittaa sitä, että meidän täytyy tehdä ne palveluprosessit läpinäkyviksi ja niin kynnyksettömiksi, että ohikulkijakin voi halutessaan osallistua siihen. Ja silloin esimerkiksi perhekerhon toiminta
pystyy kohtaamaan niin kuin sitä porukkaa, joka ohi kävellessään ajattelee, että ai, tuolla on tuollaista toimintaa, minä pystyn mukaan. Niin kauan kuin tällaiset toiminnat järjestetään jossain pankkien kerhohuoneissa, kellarikerroksissa, niin sinne ei löydä kukaan paikka. Silloin kun ne järjestetään esimerkiksi kirjastossa, johon voi tulla muidenkin asioiden vuoksi, niin silloin ne tavoittaa ihmisiä. Ja tällä ajatuksella me ollaan lähdetty kehittämään meidän erilaisia palveluprosesseja. Nyt mä voisin ottaa sitten toisen sen varsinaisen, joka teille on tullut. Tämä on siis niin kuin sitä, missä me lähdettiin, minkä vuoksi me lähdettiin niin kuin järjestämään näitä toimintoja näin. Ja meillä siis on tämä yhteisökahvilatoiminta. Hollolassa meillä ei ole enää yhtään nuokkutoimintaa, ei nuorisotilaa. Me emme rakasta täällä seiniä, vaan me ajattelemme, että kaikki ovat tasavertaisia kuntalaisia ja nuoria on turha segmentoida erikseen minnekään. Me ajattelemme, että nuoret ovat arvokkaita kuntalaisia, joilla on mielipiteitä, jotka tekevät, toimivat ja kykenevät hyvään vuorovaikutukseen ja yhteistyöhön muiden ikäryhmien ja kuntalaisryhmien kanssa. Se on niin kuin meille sellainen lähtökohta, arvo. Ja silloin se työn tekemisen niin kuin meininki on vähän erilainen kuin se, että me leikitään kissahiirileikkiä ja jaellaan porttikieltoja ja laitetaan erilaisia kieltotauluja. Me ollaan tehty sellainen ratkaisu, että me ollaan purettu kaikki mahdolliset kieltotaulut. Kaikki mahdolliset kieltotaulut on purettu. Jotta mä en puhuisi ihan lööperiä tästä ei-segmentoinnista, niin tokihan meillä täytyy edelleen olla segmentoitua toimintaa, jotka tulee käytännön olosuhteiden vuoksi. Senpä takia me ollaan resurssoitu koulun nuorisotyöhön erittäin paljon. Eli me noudatetaan Hollolassa Leijonaliiton, Lionsien, Lionsfest ihmissuhdetaitojen kasvatusohjelma ja tunnetaitojen kasvatusohjelma. Ja kaikki meidän nuoriso-ohjaajat ovat saaneet tämän koulutuksen ja me tehdään tätä syvässä integraatiossa perusopetuksen kanssa, eli siellä tuntikehyksessä meidän nuoriso-ohjaajat pitävät kertaviikkoon jokaiselle hollolalaiselle vitosluokalle näitä tunteja. Ja tällä tavalla me ollaan päästy pois niin kuin tällaisesta case-luonteisesta toiminnasta, jolla vaikuttavuus ei ollut niin suuri. Nyt se vaikuttavuus on aika suuri. No sitten meillä on tällainen kuin intensiivityö, joka on todellakin ihan kohdennettua toimintaa. Ja sitten etsivän nuorisotyön muodot varmaankin tunnette, eli ne on ihan valtakunnallisesti tunnettua. Ja sitten tietysti vaikuttamistoiminta, jossa sitten kerätään näitä lasten ja nuorten mielipiteitä. Yhteisökahvilatoiminta siis toteutetaan meillä nuorten työpajatoiminnan kautta ja se työllistää erilaisiin työ- ja harjoittelu- ja työkokeilusuhteisiin hollolalaisia nuoria. Ja siellä on käytännössä huomattu, että niillä nuorilla, jotka meille tulevat näihin eri kokeiluihin, niin heillä on valtavan laaja-alainen osaamispotentiaali, joka on nyt meidän organisaatiomme käytössä. Siellä on erilaisia musiikin harrastajia, osaajia, jotka pystyvät olemaan ohjaajina siinä. Tai sitten siellä on esimerkiksi graafisen koulutuksen saaneita ihmisiä ja he ovat tietysti niin kuin lisäarvo hyvin voimakkaasti meille. He eivät ole vain se, joka vie meiltä työresurssia, vaan he todellakin ovat lisäarvo. No sitten tämä on kaikenikäisille kuntalaisille tämä yhteisökahvilatoiminta. Tällä hetkellä niitä on 3 täällä Hollolassa, 1 tässä Vähäkirjastossa, 1 Kalliolan koululla ja 1 Hämeenkoskella. No, koulunuorisotyöstä mä kerroinkin jo, eli olemme ohjaajia kouluttaneet.
Ja nyt sitten, jos halutaan näitä tällaisia lukemia, niin me tavoitetaan vuosittain noin 300 oppilasta. Ja oppitunteja pidetään 500. Olisiko ollut 498 tarkka luku. Mutta voitte kuvitella, 500 tuntia yhden vuoden aikana. Millään case-tyyppisellä ratkaisulla ei päästä samanlaiseen tulokseen. Kohtaamisten määrää en ole laskenut, mutta se on tuo 300 kertaa 500. Ja tosiaankin yhteistyössä opetushenkilön kanssa. Intensiivityö on meidän itse kehittämä konsepti. Sellaisille nuorille, joilla tuntuu, että ne tarvitsisivat vähän enemmän tukea, mutta eivät silti ole esimerkiksi lastensuojeluasiakkaita. Mutta jotain pientä huolta siellä voisi olla. Ja yleensä tämän huolen sitten, tämä huoli huomataan tuolla koulussa. Ja silloin koulu antaa meille vähän vinkkejä, että nyt meillä on tällainen ryhmä, että miten lähdettäisiin tätä ilmiötä tässä niin kuin korjaamaan. Ja silloin meidän joku nuorisotyöntekijä ottaa tällaisen 10 viikon jakson, noin 5-10 henkilöä, ja he pitävät 2 viikoittaista tapaamista, joista toinen kerta on aina tällainen tavallaan teoreettinen keskustelukerta, ja toinen kerta on sitten toiminnallinen. Ja näitä tällaisia ryhmiä on muodostunut niin kuin erilaisten ilmiöiden ympärille. Esimerkiksi sellaiset, joita koulu ei kiinnosta laisinkaan, ja siellä on paljon poissaoloja, tai sitten voi olla joku tällaiset aika aktiiviset vesselit tai mikäs näiden, he saavat aina nimen keksiä näille ryhmille. Tai sitten esimerkiksi jos on joku tällainen ryhmädynamiikkaan liittyvä ongelma, joku kiusaamistapaus, niin silloin voi vinkata meille. Ja nämä aina toteutetaan siis tämmöisenä hyvin intensiivisenä jaksona. Kontaktoidaan opettaja, sitten muut niin kuin tämmöistä pedagogista tai sosiaalista työtä tekevät, jos sieltä löytyy sosiaalityöntekijöitä, lähityöntekijöitä, kuraattoreita, koulupsykologeja ja sitten tietysti huoltajat me kontaktoidaan aina. Eli huoltajat kulkee niin kuin sitten joko omana ryhmänä rinnallaan tai tapaavat muutaman kerran, että tiedetään, että toiminta täytyy olla aina tavoitteellista. Etsivä nuorisotyö teille varmastikin on kauhean selkeitä. Mä en ala sitä tässä sen enempää esittelemään, mutta meillä sitä tehdään 3 henkilötyövuoden laajuudella. Ja sehän on tavoitteellista ja hyvin strukturoitua työtä. Meillä on vakinaistettu meidän etsivät nuorisotyöntekijät, että monet kunnat kipuilee sen kanssa, että kun se on hankerahoitukseen pohjautuvaa, niin aina vaan jatketaan niitä määräaikaisia, mutta meillä nämä vakinaistettiin. Nuorisovaltuusto meillä toimii. Lapsiparlamentti meillä toimii 2 kertaa viikossa. Tämä on mielenkiintoinen tämä lapsiparlamentti. Me ollaan paljon mietitty sitä, että me annetaan aina lapsiparlamentille tehtävä, ennakkotehtävä, minkä aihepiirin alueella me kokoonnutaan. Kun me aikuiset mietitään lasten osallisuutta, niin me aikuiset aletaan jo miettiä niin kuin valmiiksi tällaista, että nyt kysytään mielipiteitä tai aloitteita johonkin ja nyt lapset saa sanoa niin kuin tätä ja tätä. Mutta me ei olla ajateltu tätä näin. Me ollaan pidetty kyllä näitä tämmöisiä aloitetehtailukertoja, että saadaan niin kuin oppilaat saavat kertoa tai tehdä näitä aloitteita. Mutta me ollaan lähdetty kysymään näiltä lapsilta, että mitä teiltä pitäisi kysyä? Minkälaisiin asioihin te haluatte vaikuttaa? Ja me ollaan lähdetty niin kuin tätä kautta. Lapset ovat olleet hirveän innoissa ja me ollaan oltu tosi innoissa. Ne on ollut hedelmällisiä asioita, koska siellä tulee ihan oikeasti se totuus. Ja ne lapset saattaa tuottaa esimerkiksi sellaista, että minä haluaisin vaikuttaa siihen, että meidän perheessä olisi asiat näin ja näin. He eivät rajaa sitä koulu- tai kunnan palveluihin tai yhteiskunnan tai muuta. Ja siitä tulee aika lailla kokonaisvaltainen niin kuin näkökulma siitä lapsen elämästä. Että mitkä asiat siellä oikeasti on tärkeitä ja mitkä eivät.
Nyt meillä on seuraava lapsiparlamentti tuossa toukokuussa, ja sen aiheena meillä on tällainen, että kuinka hyvinvointi näkyy sinun arjessasi. Lapsille nämä on aika simppeleitä, ne tykkää pohtia näistä asioista, mutta opetushenkilö on aina kauhuissaan näistä meidän kysymyksistä. Ja opetushenkilö edustaa meitä aikuisia, jotka ajattelee, että miten tämä nyt niin kuin puetaan sanoiksi ja miten tämä esitetään, että onko olemassa tässä vääriä vastauksia tai oikeita vastauksia. Mutta tällaisia haasteita me ollaan laitettu ja nämä on ollut tosi mielenkiintoisia. Heli tuossa aikaisemmin kertoi demokratiapäivästä, eli kyse on ysiluokkalaisten vaikuttamispäivästä, jossa he ennakkoon valmistelevat aloitteita ja nämä aloitteet käsitellään sitten niille kuuluvissa valiokunnissa. Ja lisäksi tämän päivän aikana käydään niin kuin keskeisten viranhaltijoiden ja päätöksentekijöiden kanssa tällaista niin kuin dialogia täällä nuorten kanssa, jotka niitä aloitteita ovat tehneet. Eli tämä on kaikille ysiluokkalaisille ja tämä järjestetään kerran vuodessa demokratiapäivänä. Kiitoksia.